EA Sports, not in the game. Enemmän kortteja, mutta koska tässä striimissä kerran ollaan, täällä laitetaan toki videolle, niin tota, niin on blurri, kyllä. Megapakkaa. Ei me ei nyt aleta niin paljon kuluttamaan. Esko, anna hopea paitoja ja kaikkea. Ian Cole, ihan NHL-pelaaja, vähän bronssipaitaa, bronssilogoa. Sit saadaan 8 tonttua, sieltä vähän bronssipelaajaa. Ei oo euroilla. Sähän ei ikinä junetsi euroakaan laitettu tähän näihin pakkoihin. Skeida-ikonia, vähän bronssipelaaja lisää, bronssipelaajaa. Skeida-ikonia. Vähän pelipop-numeroa. Ei, vähän bronssia lisää. Aha, sieltä jopa. Oliko ihan postori pelaaja, mutta harmi ettei saa sit laitettu settiin. Hei, yllätäpä nyt yllää jollain 80-kymppiselle. Hei, come on. Hei. Not today. Sellainen. Tota, kyllä me täältä jotain saadaan takaisin. Se on ihan saletti, mutta ei nyt mikään hirveen vahva tääkään. Find a way. Fucking win the 20. Our fucking way. And defend. No fucking goals against anymore. Defend! Defend! Defend!